Kiitos, että sain kutsun tulla pitämään tämän maalta tulleen puheenvuoron teille tänään. Ja mä oikeastaan voisin nyt käydä vähän läpi sitä, että miten mä olen nyt asettunut tänne uudelle kotiseudulle, eli tänne Helsinkiin. Mä tulin siitä varmaan suunnilleen vuosi sitten. Ja jos nyt ajattelee sitä asettumista uuteen paikkaan, niin kyllä kieli on varmasti se kaikista tärkein asia. Ja musta tuntuu siltä, että mä oon aika lailla päässyt jotenkin sisälle tähän, että miten täällä tätä kieltä käytetään. Toki sitten joskus aina tulee sellaisia tilanteita, että esimerkiksi mun tytär kertoi sellaista, että mä olin soittanut tyttären kaverin äitille. Ja tämä äiti oli sanonut, että kyllähän se kuulosti siltä, niin kuin olisi maalta joku emäntä soittanut. Mutta en mä sitä edes ottanut sillä lailla kovin pahalla mielellä, koska oikeastaan mä olin vähän ylpeäkin siitä, että se kuului mun puheesta, että mä oon jostain muualta. Joskus mulle tulee kyllä sitten semmoisia tilanteita, että musta tuntuu, että mun pitää vähän tyyrätä sitä suuvärkkiä. Eli että mulla saattaa tulla esimerkiksi semmoinen tilanne, että mun tekisi mieli oikein räväyttää ja sanoa, että voi ristus, että eiköhän nyt olisi jo korkein aika lopettaa tämä joutavan päiväinen räiväily. Mutta sitten mä ajattelen, että ehkä mun parempi ilmaista se jollain muulla tavalla, eli esimerkiksi niin, että jos nyt jatkettaisiin tästä sitten ihan hyvällä yhteistyöllä eteenpäin. Työ on yksi asia, että kaikilla sillä niin kuin työkokemuksella, mitä mulla esimerkiksi on, niin sillä ei välttämättä ole täällä oikein arvoa tässä toimintaympäristössä. Sitten ajattelee sitä, että miten tämä tilanne on muuttunut tässä sanotaan viimeisen 60 vuoden aikana, niin kyllä täytyy sanoa, että on kuitenkin tapahtunut paljon muutosta. Eli Helsingin Sanomien kuukausiliitteessä oli sellainen juttu siitä, miten esimerkiksi vuonna 1945 oli sellainen tilanne, että Helsingin kaupunki teki ehdotuksen, että pitäisi laittaa muuttokielto maalaisille, koska alkoi olla niin paljon sitä muuttoa tälle seudulle. Ja sitten tutkijat esimerkiksi psykologiassa, niin ne teki ihan vakavissaan semmoista tutkimusta, että miten esimerkiksi maalta tulleet, onko ne karvasempia tai onko niillä isompi pää tai pitempi nenä tai jotakin muuta tämmöistä. Eli kyllä, jos niin tähän vertaan, niin tilanne on muuttunut, mutta että sitten mä voisin lukea täältä tämän artikkelin lopusta tämmöisen johtopäätöksen, mikä siinä oli tehty. Eli tämmöinen, mutta maalta muuttoa ei pysäyttänyt mikään. Matuja vyöryi kaupunkiin ja sen naapurikuntaa Vantaalle. Rakennettiin matulähiöitä, jotka kettoutuivat. Ja niissä esiintyi tyypillisiä matuongelmia, väkivaltaa, juopottelua, sopeutumisvaikeuksia. Matut täyttivät bussit, tiet ja synnytyslaitokset, sitten päiväkodit ja koulut. Kuultiin murteita, törmättiin outoihin tapoihin. Matu istui vieresi ratikassa, muutti kaupunkiinsi, leikki lastesi kanssa. Kuka hyvänsä saattoi olla Matu. Jotenkin musta tuntuu, niin kuin täällä haisisi joku. Ettei vaan jos ihan aito lehmä tuvassa. Mä luulen, että aika monta kertaa semmoisilla ihmisillä, jotka on tullut jostain, esimerkiksi nyt maalta, niin on semmoinen ajatus, että jossakin vaiheessa voisi palata takaisin. Eli palata niin kuin tavallaan niille juurille. Ja jos mä mietin sitten semmoisia niin kuin tulevaisuuden haaveita, mitä voisi olla, niitä tietysti on olemassa monenlaisia, mutta että yksi haave on se, että olisi vähän niin kuin tähän kuvaan nyt on kerätty, niin talo järven rannalla, vesi olisi aika tärkeää, mitä pitäisi olla. Sitten sitä luontoa ympärillä. Sitten tähän haaveeseen liittyy koira ja mielellään myös hevonen. Ja sitten mä oon laittanut tänne tämmöisiä erilaisia kenkiä, koska mä en vielä tiedä, että kuka olisi niin kuin jakamassa tätä haavetta mun kanssani. Ja jotenkin kun mä oon näitä haaveita miettinyt, niin mä oon kuullut jonkun joskus sanovan, että pitää olla varovainen mitä toivoo, koska se voi toteutua. Mutta kyllä mä oikeastaan olisin sitä mieltä, että mä kannustaisin jokaista olemaan vaan rohkea, koska ihan sen takia, että se voi toteutua.